Reksa. No Rock. Rock. Menisimmekö tänään ottamaan muutaman olusen ravintola Osmokseen illan päätteeksi? Se minne? Ravintola Osmoksen Kalman kadulla. Se tarkoittaa, että Osmo nyt varmaan sitä Kosmosta, sitä taiteilijaravintolaa, missä kaikki käy nämä kirjailijat ja Ojaharjut sun muu. En tarkoita mitään Ojaharjun paikkaa. Kyllä tämä on Osmos. Minun mielestäni ollut pitkän aikaa. Osmos. Ei kun se on Kosmos, koolla. Siis... Älä puhu lööperiä, kyllä se on Osmos. Mies ei ole trendissä mukana, vaikka kulkee Uudenmaan katua ylös alas. Päätä pahkaa joka päivä kärrynpyörään ja heitellen soodaan ja moodaan. Kyllä me voidaan mennä sinne, mutta nyt mä pahaa pelkään, että sinne ei pääse kuin toinen sisään. Eikö pääse muut sisään kuin toinen vai? Ei varmasti. Vaikka mä Elvistä. Pistää Elvistä tulemaan kovaa. Mennään illalla kotiin sitten.